Oletko koskaan haaveillut työstä, jossa sinä päätät milloin ja missä työskentelet? Yhä useampi meistä haluaa vapauden ja joustavuuden työelämäänsä, mutta yrittäjäksi ryhtyminen voi tuntua isolta askeleelta. Tässä astuu kuvaan Oma Paja, palvelun tarjoaja, joka poistaa yrittämisen esteet. Olemme erikoistuneet kevytyrittäjyyteen, malliin, joka antaa sinun keskittyä siihen, minkä osaat parhaiten, ja jättää byrokratian meille. Kevytyrittäjyys tarkoittaa sitä, että voit myydä palveluitasi ilman oman yrityksen perustamista. Kevytyrittäjänä voit keskittyä siihen, mitä osaat parhaiten, ja jättää laskutuksen ja kirjanpidon, byrokratian, viranomaisyhteistyön, vakuutukset ynnä muut ammattilaisten hoidettavaksi. Mä oon ollut 4 vuotta kevytyrittäjänä ja tehnyt noita nurmikon leikkaushommia. Tämä laskutus ja kaikki näin, niin mun ei tarvitse huolehtia niistä, niin sen takia tekin sopimuksen Oman Pajan kanssa. Kevytyrittäjyys on todella helppo aloittaa ja sen voi helposti lopettaa. Sitten Oma Paja hoitaa mun verotukset ja laskutukset. Että siinä saa itse päättää periaatteessa mitä haluaa tehdä ja milloinkin tekee ja kuinka paljon. Mä saan keskittyä pääasiaan, minkä mä osaan, eli siirtää autoja ja asiakaspalveluja. Liity Oma Pajan kevytyrittäjien kasvavaan yhteisöön ja tee työtä omilla ehdoillasi. Me olemme täällä, jotta sinä voit menestyä. Oma Paja. Yrittäminen ei ole koskaan ollut näin helppoa.